No niin, morjestas on kebab-generaali ja pelipäiväkirja merkintä tai pelataan peliä Elite Dangerous, eli sitä on Twitch streamissä samalla ja pelataan Elite, mä oon tätä nyt jo 20-30 tuntia pelannut, en osaa vielä oikein sanoa, että mikä tämän tarina on ja Elite Horizon on pelinimi. Mä pelaan toistaiseksi vielä solo play modissa. Lähdäs menee johonkin suuntaan ja katsotaas mitäs täällä olisi. Mihin lähettäis menemään tuolla? Kutka. Hetkinen, mikä tuolla on? Näinkö mä oikein? Hankala sanoa. Näin mä sen semmosen paikan kuin perkele. Taidin mä nähdä. Katotaan. Katos. Aha. Ei mitään, lähetäs. Menemään, mitä me vietäis perkeleeseen samaan tei. Mä lähdetään menemään toisen paikkaan kuin perkele. Mielenkiintoinen. Yritin tossa noin, tässä mä katoin sitä vähän sen tossa noin, niin se on ilmeisesti ihan oikeesti tän pelin paikan nimi. En tiedä minkä takia. Mutta otetaan tosta kuitenkin, lähdetään menemään perkeleeseen tuolla noin. Tästä me sitten tota kautta sitten hypätään sitten Pembarrioskiin. Semmonen. Toivotaas nyt kuitenkin, että päästään sinne niin hyvällä mäihällä. Saataisko me täältä sitten skuupata vähän bensaa sit samalla. Joo. Tää on aina vaikeeta tää, en oo vielä mennyt oppimaan. Cooldown. Mä haluun mennä perkeleen. Tota ei mikään iso paikka ole, joten käydään siivettelemässä. Noniin. Siinä on minä juuri noin ja alusraukka. No vauhtia nyt. Koulutus, lataa, en mä halua. Mulla on oma persoonallinen helvetti täällä nää on, teikään tosta päästä. Lähetään setejä päiten ja noni. Mä
niin viihleinen. Tuolla noin, ei se paljon. Tää tulee maksamaan. Mä haluan nytten perkeleeseen niin sanotusti nopeasti. Noin. Lataa. Aikamoinen reissu. Reissu ollu. Perkele planeetalle. Tai siis... Niin. Sitten. Tutkitaas vähän se. Okei, tommonen löytyy. Ja me mennään sitten perkele ykköselle sitten. Mennään katsoa perkele ykköstä vähän tarkemmin. Päästäisikö? Kyllä se on 45 asteen kulmas mennä. Mennäs katsomaan, millaista siellä on. Aika karua näyttäisi oleva. Tihannoidaan nyt. Perkele ykkönen on aika karua. Käydään katsomassa vähän se. Siinä on. Perkele itte, mut. Asteroid planeetat ja kuut. Okei. No niin, me voitais ottaa. Semmonen on. Perkele ykkönen aika karu paikka. Falcon's Nest. Lasketaan sinne niin. Nyt ollaan käyty semmosessa planeetassa kun planeettajärjestelmässä, vaan mikä tää nyt on, aurinkokunta on ihan ikähän. No ku perkele kuitenkin. Noi. Noin. Tuo tässä. Request docking ja. Kops! Oi. Se oli päilento. No, ei mitään, yritetään uudestaan sitten.
Siinä on viimeinen lasku. Noin. Siinä ollaan tervetuloa perkeleeseen. No niin, meillä on meidän alus tonne hangariin, kun ollaan saavuttu perkele-systeemin. Ainakin yhteen tällaisen avaruustukikohtaan. Ja katsotaan, mitä kaikkea muuta perkeleestä löytyy. Mitäs kivaa perkele myy? Nostetaan perkeleestä ainakin sitten viinaa. Katsotaan, mitäs kaikkea täällä on. Teurastamo. Mielenkiintoinen. Teillä ei ole mitään töitä, ei niitä perkelee demokraateilla. On heilläkin jotain. Perkele partners. LOL! Joo. Aikamoisia säätöjä. Nää on vähän isompia. Perkele mafia. Mielenkiintoisia perkele juttuja täällä näin. Perkele demokraateilla. Ketä tää nyt sit tuli perkele demokraateille tekemään duunia, mut sellainen juttu. Mielenkiintoista. Vai mitä? Lähetäs menemään täältä pois. No, viedään perkeleestä, lähdetään viemään viinaa ja perkeleen demokraateille tehdään töitä. Seikkailuja perkeleestä. Tästä tuli mun, katsotaan jonkinnäköinen pelipäiväkirjamerkintä tonne mun YouTube-kanavalle. Ja mä jatkan Twitch-streamia kyllä tässä vielä ihan, kyllä ihan normaalisti, mutta YouTube, ei muuta kuin pelataan kun tavataan.